Jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sorterin, LUT-yliopiston ja Team Factorin kanssa. Tervetuloa Suomen sijoittajakansi jälleen kerran uuden sijoituskäsijakson pariin. Ja tällä puolella meidän ihanaa etästudiota tuttuun tapaan meitsi eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tällä puolella etästudio istuu Teemu Liila. Ennen kuin mennään puimaan jakson aihetta, niin pikainen tiedote nimittäin, jos sun firmalla tai sun seuralla on tarvetta brändäykseen, liikelahjoille, promotuotteille, niin Team Factorin sivuilta löytyy kaikki nämä logolliset yritystekstiilit, tarvikkeet, mitä se ikinä onkaan. Myös giveaway-tuotteita löytyy, joten tsekatkaa Team Factorin nettisivut, laitetaan kuvaukseen. Kyllä. Ja ennen kuin hypätään jakson pariin, niin viimeksi me vähän pohdittiin sitä, että Teemu ja minä ollaan molemmat nyt LUT-yliopistossa ja meitsi opiskeli sitä parempaa versiota, eli tutaa, mutta Teemu on nyt kauppiksessa ja Teemu pääsi kertomaan, että miten se on digannut ja miksi se on alun perin mennyt LUTin kauppikseen, niin haluatko vähän jakaa Teemu nyt ajatuksia? Eli mähän menin kauppikseen aikoinaan, itse asiassa mä vaihoin. Mä olin aluksi opiskelemaan fysioterapeutiksi vuoden verran. Osa ehkä tietääkin, jos on oikein pitkät kuunnellut, kummi kuunteli ja tietää, että mä olin joskus opiskelemaan fysioterapeutiksi, mutta mä lopulta halusin kuitenkin sen yliopistotutkinnon. Kauppis sen takia, että tämä on aika laaja, vaikka mä oon itse päätynyt suht nopealla pohdinnalla rahoituksen pariin, niin kauppiksesta löytyy oikeastaan niin kuin tosi laaja kirjo eri aineita, eli sulla on markkinointi, laskentatoimeen, hankintatoimeen, vaikka mitä. Ja LUTissa mun mielestä parasta on ehdottomasti ollut yhteishenki. Sen lisäksi, niin kuin Kevinin kanssa viime jaksossa jo pohdittiin, niin se, että mä pystyn ottaa sivuaineeksi myös noita teekkaripuoleen juttuja, ohjelmistotuotantoa, tuotantotaloutta, niin se avaa ihan äärettömän paljon mahdollisuuksia sit työelämään. Sen takia LUT onkin niin kuin ihan avainpaikka opiskella, jos haluaa niin kuin hyviä töihin tulevaisuudessa. Jep, ja muistakaa pysyä kuulolla meidän sijoituskilpailu, mikä itse asiassa on niin kuin loppupuolella jo, ja kiitos totta kai Suomen osakesäästäjille ja sijoittaja.fiille, että olette olleet mukana mahdollistamassa tätä meidän kilpailua. Mutta hypätään nyt itse jakson pariin, missä tuli todella tiukkaa settiä treidaamisesta. Treidaaja, sijoittaja ja opiskelija Johannes Sippolan kanssa. Sijoituskästi. Ja sijoituskästin etästudioon on nyt saapunut lääkisopiskelija, sijoittaja, treidaaja sekä kästin kaikkien aikojen nuorin vieras. Johannes Sippola, mahtava saada sut tänne sijoituskästiin. Kiitän kutsusta. Hei, tervetuloa Johannes munkin puolesta. Sijoituskästin nuorin vieras ikinä. Miltä tällainen titteli oikein maistuu sulle tänä maanantaina, kun nauhoitellaan? Aika hyvä tähän tuommoinen titteli kieltämättä maistuu. Ei silleen, en mä sanotaan paljon nuorempi käsittääkseni, kumpaakaan tästä paljon nuorempi on, mutta siis ihan kivalta se silleen tuntuu, että olen kuitenkin täällä niin kuin sijoituspuolella. Mä tiedän oikeastaan vain yhden kaverin, joka on nuorempi kuin minä, yksi kollega. Että kaikki muut taitaa olla silleen karkeasti 97 tai jotain sitä luokkaa, niitä on niin paljon. Että hetkinen, olit sä 2000 syntynyt kanssa? 2000 syntynyt, joo. Mulla tässä syntymäpäivät olisi niin kuin tuossa torstaina, että mä otan 22. Noniin. Me ollaan siis Kevinin kanssa myös synnytty 00 ja me ollaan vaan tosin täytetty jo, että et sä nyt ihan hirveästi sit olekaan nuori, mutta nuori vieras kuitenkin. No nuori vieras, joo, totta kai. Ja se on aina tosi mukavaa, niin kuin tälleen. Joo. Mistä Johannes sun sijoitusura on lähtenyt liikkeelle? Niin, no siis tässä voidaan ehkä lähteä ihan sieltä jostain, kun mä oon jotain vähän vajaa, mitä mä oon sanonut 14 luokkaa, kun mä vielä silloin ihan Danske Bankin henkilökohtaisesti käyttötiliä käytin, niin mä jossakin kohtaa huomasin sille, että hetkonen, täällä on joku tämmöinen sijoittamisen osio. Sitten mä rupesin tutkailemaan jotain yksittäisiä jotain
rahastokurssigraafeja ja tämän tämmöisen. Rupesin katsoa sen, että hei, tämä olisi niin kuin nerokas ajatus niin kuin silleen, että kun kumminkaan mä en vielä niin kuin duunia pääse minnekään tälle, niin olisi niin kuin nerokas idea, että jos rahan pystyisi vaihtaa tekemään rahaa, se on niin kuin nerokkaamainen idea ylipäätään. Sitten rupesin niin kuin tutkinnoit enemmän silleen, että mikä tämä homma nyt oikeastaan on tämän sijoittamisen kanssa. Siinä meni joitain vuosia, sit kun mä mietin sitä kautta, että joo, okei, muu tulee toi Medifilmi, eli siis tämän mun sijoitusyhtiön perintö tulee sitten jossain vaiheessa, ja sit pitäisi vähän niin kuin katsoa, että minkälainen salkku siellä on, kun mun iskä oli rakentanut tuolla finanssikriisin aikaan siellä, olisiko ollut maaliskuussa 2009, jos mä nyt en väärin muistan, niin oli rakentanut semmoisen suhteellisen hajautetun Helsingin pörssin tämmöistä niin kuin suuryhtiöiden salkku, että siellä oli konepajaa ja Nokiaa ja pieni siivu oli Talvivaaraa keksinyt sinne ja tämän tämmöistä. Ja sitten mä katsoin silleen, että okei, että jos tämä nyt tulee sitten niin mulle, sit kun mä tuun täysikäiseksi, niin luultavasti mä nyt joudun tämän niin kuin ottaa hallinnoitavaksi, niin varmaan pitäisi jopa osatakin jotain. Niin. Sitten mä rupesin niin kuin pohtimaan, okei, että pitää vähän opiskellakin vähän, että mikä homma, mitä nämä niin kuin osakemarkkinat oikeastaan on ja miten tämä toimii tämä niin kuin yhtiöiden arvottaminen ja tämän tämmöinen, ja miten sitä voisi lähestyä. Niin sitten löydettiin siinä joskus, olisiko 2016, jossain 15-16 ikävuoden välissä, niin löytyi sitten Inderes. Ja sitä kautta mä rupasin sitten funda-analyysiin opiskelemaan sitten. Siinä meni kauan aikaa, ja niin, tai vuoden päivät varmasti meni sitä vääntäessä. Myöhemmin sitten tuli myös niin kuin tekninen analyysi kuvioihin, kun oli tämmöinen alkuperäinen ajatus, että hetkone, että jos täällä kurssigraafeilla on tämmöistä heiluntaa, eli siis volatiliteettia, niin rupesin katsoa sillä, että minkä takia joku ei sitten nyt yrittäisi ostaa näitä paikallisia pohjia ja myydä tämän huipulla, niin eikö siitä olisi paljon parempi tuotto kuin se, että sä holdaat semmoista kolmemmin ihan aivokäyrää näyttävää osaketta jonnekin hamaan tappiin asti. Niin sitten se tuli ajatus, että tutkin niin myös teknisen analyysin puolta vähän niin tarkemmin, että miten ylipäätään sitä niin hintakäyttäytymistä voisi mallintaa ja niin edelleen, ja olisiko sitten siellä jopa jotain niin kuin oppeja otettavaksi, missä voisi sitten olla apua ylipäätään tähän niin kuin hyvien osakepoimintojen tekemiseen. Swing trade uutui paljon siinä myös niin kuin kokeiltua ja testailtua siinä välissä ennen sitten 18 ikävuotta, että se on ollut myös semmoinen mielenkiintoinen, mutta karkeasti tuosta se lähti liikkeelle, mutta siis käytännössä vaan niin kuin tarpeesta siitä, että siis että jonkun pitää ottaa toi Medifilmin tämä portfolio, mikä sinne oltiin rakennettu, niin pitää ottaa se hallinnoitavaksi. Ja sitten pitää vähän niin kuin myös tietää, mitä tekee. Et luultavasti sen ei kannata vaan antaa istua siellä niin kuin, ties kuinka kauan, jos joku kuitenkin sitä nyt joutuu tavallaan toisella katsoa sen perään. Niin ne opiset opettelee ja yrittää sitä kautta sitten. Niin, niinpä, hyvä näin. Ja sä opiskelet lääkiksessä, se ei ole ihan perinteisesti niin kuin sijoittajilla tai sanotaanko, jos katsellaan analyytikoita, niin harva on lääkiksestä valmistunut, niin onko opinnoissa ollut niin kuin yhtikäs mitään, mikä olisi liipannut jollain tavalla tätä sijoittamista, mitä hyötyä saanut sieltä puolelta, vai onko se ihan eri kenttä niin ollut kokonaan? Ehkä tässä kysymyksessä on vähän, että silleen, että olisi jotain niin kuin suoraan synergioittavaa vaan sijoittamisen. Mä sanoisin melkeinpä oikeastaan, että se isoin hyöty, no mulla henkilökohtaisesti tulee siitä, että sulla on vastapaino tälle niin kuin sijoittamiselle, ja toki se sitten seuraa niin kuin enemmän mun tämmöistä omaa elämän filosofiaa niin kuin ihmisten auttamisesta ja tämmöistä, ja niin kuin lääkärin ammatista, ja se on jo hyvää vastapainoa tälle sijoittamiselle. Mä voisin kuvitella vähän, että jos mä niin kuin sijoittamista tekisin niin kuin täysaikaisena, niin se voisi nopeasti mennä jopa pikkusen raskaaksi se homma oikeastaan, että kun siinä kumminkin niin kuin perusjutut pysyy aika samana ja niin edelleen, ja sitten kumminkin on tietenkin se psykologinen fakta, niin kuin, että vaikka karhumarkkinat on aika raskaita varmasti myös psyykkeelle, niin se voisi olla vähän niin kuin raskasta, ja sitten ylipäätään sekin, vaikka miksi mä en esimerkiksi osakeanalyytikoksi niin kuin lähtisi, niin mä en vaan pysty kuvittelemaan, pystyisin niin kuin sitä työtä tekemään sanotaan montaa kymmentä vuotta, mutta lääkärin työtä voin kuvitella niin kuin tekeväni niin kuin haman tappiin asti, kunnes mut sitten eläkkeelle laitetaan. Mutta sitten yksi pieni toki on sitten se, että ehkä noita lääkekehitysjuttuja ehkä pikkusen paremmin on oppinut ymmärtää. Toki siellä ei kauhean syvälle olla menty tuolla esimerkiksi lääkeopin, siis farmakologian kurssilla näihin niin kuin lääkekehitysjuttuja, mutta siinä ehkä oppii myös ymmärtämään niin kuin yksinkertaisesti sitä, että mitä kaikkea esimerkiksi voi mennä pieleen, vaikka noiden niin kuin biotekkien kanssa. Se on tämmöinen sektorispesifi ehkä tavallaan, että mikä on myös ohjannut mua vähän pois niin kuin sitä. Orionit ja Reveniot sieltä tutuksi. Hei, sulla on hallinnoitavana suuri sijoitussalkku, niin kuin on tullut jo mainittua, niin
tuleeko tästä nyt jotain paineita sitten, suuria paineita, kun kuitenkin sen verran rahaa sielläkin hallinnoitavana, että harvemmin tämän ikäisellä on. Niin no oikeastaan ei silleen hirveästi. Mä oon opetellut oikeastaan niin kuin siis aika alusta asti silleen niin kuin tavallaan niin kuin toimimaan myös niin kuin isojen summien kanssa. Ja semmoinen niin kuin pääperiaate, mitä mä oon noudattanut tosi pitkään, on se, että kato prosentteja, älä kato euromääriä. Jos sä katot euromääriä, niin silloin sun psyykkinen niin kuin kuormitus, mitä sulla tulee tästä hommasta, on niin kuin 100-kertainen verrattuna siihen, jos katsot prosentteja. Kyllä. Ja kun ne prosentit haluppupeleissä on sitten se, mitä me katsotaan niin kuin vaikka vertailuindekseihin niin kuin verratessa, että ei mietä ne rahamäärät kiinnostaa, meitä kiinnostaa ne prosentit ja se alfa, mitä sitten niiden alfa tai negatiivinen alfa, mitä niiden prosenttien kautta sitten tulee. Toisaalta sitten se niin kuin syy myös, miksi mulla ei ole mitään semmoisia tavallaan ulkoisia paineita on itse oikeastaan se, että niin kuin ennen sitä, kun musta tuli toi niin kuin täysvaltainen osakas, siis täysikäinen, niin mun äitihän käytännössä vaan sanoi mulle siis sitä, niin kuin, että niin kauan kun et tuhoa pääomaa, niin kaikki on ok tyyppisesti. Mm. Että sehän on just vaan niin kuin se, että huomioidaan myös niin kuin se, että mun siis kolmeni kuuluu tietty perintö, joka sieltä perukirjasta löytyy nyt karkeasti, että mikä se arvonmääritys on ollut ja niin edelleen, että niin kauan kun siitä ei mennä tavallaan alle, niin kaikki on ok. Mm. Että se on semmoinen niin kuin tavoite, mikä nyt lähtökohtaisesti, kun ollaan kuitenkin osakemarkkinoilla, missä se tuotto-odotus on kumminkin odotusarvoisesti positiivinen pitkällä aikavälillä, niin ei se pääoman tuhoaminen nyt karkeasti kyllä, jos et tee mitään niin kuin ultratyhmää ja olet oikeasti opetellut niin kuin kunnolla, että miten se markkinadynamiikka toimii ja ynnä muuta, niin kuin muutamia vuosia vai mitä lienee, niin ei se pääoman tuhoaminen pitäisi kuitenkaan olla semmoinen, mihin päätyy. Kyllä. Kuinka paljon sä painotat tai otat paineita yksittäisestä sijoituspäätöksestä, kun kyllä sä kuitenkin varmaan tiedostat sen niin kuin suuren salkun koon ja nimenomaan sen, että kun sehän et ole vastuussa nyt vaan niin kuin omasta pääomasta, vaan myös niin kuin jonkun sun läheisen henkilön pääomasta, niin jos sä päätät vaikka, että okei, mä lähden mukaan johonkin sijoituskeissiin, niin paljon sä oikein sitten analysoit sitä, että onko se aina niin kuin semmoinen pitkän analyysin tullut se sijoituspäätös? Niin, no se ehkä, niin, se pitkä analyysi on vähän tavallaan ehkä semmoinen termi, mitä mä käyttäisin aika varovaisesti, koska oikeastaan se analyysin tulos, mitä nyt osakepoiminnassa yleisesti ottaen tulee, nyt kun poimintoja tehdään, niin se on oikeastaan vähän niin kuin rakentunut tässä vuosien aikana sitä kautta, kun on kerännyt sitä tietopohjaa niin kuin arvonmäärityksestä, kaiken näköisestä muusta mahdollisesta kvalitatiivisesta analyysistä, niin karkeasti kun sulla on se tietopohja, niin se on aika silleen, niin kuin sä pystyt suoriltaan tekemään niin kuin suhteellisen hyvänkin analyysi, mutta se johtuu siitä, että sun on sitä pohjatietoa niin järjettömästi. Mm. Toisaalta sitten se, että niin kuin miten tämä menee, että otanko mä paineita niin kuin yksittäisestä poiminnasta, niin oikeastaan en. Että enemmän se on sitä niin kuin kokonaisvaltaista portfolion hallintaa, että minkälainen se portfolion koostumus on niin kuin kokonaisuudessaan. Sitten toisaalta se fundamentaalinen asia, mikä mua on ollut tässä niin kuin vuodesta nakkia muusi alkaen tuolla osakepoiminnassa niin kuin mukana on tämä, että kun mulla on analyysiyhtiö, eli siis Interes, johon mä, niin kuin, joiden analyyseihin mä luotan, joita analyyseja mä oon niin kuin lukenut siis vuosia, ja oon oppinut niin kuin semmoista, sanon myös semmoista niin kuin lähdekriittistä näkökulmaa niihin analyyseihin, ja sitten toisaalta, kun on todistettu se, että Interesen analyysit ainakin toistaiseksi on tehneet ylituottoa markkinaan nähden, ja on vähän analysoinut niitä syitä, että miksi näin on, niin sanotaan näin, että siinä kohtaa, jos mä tekisin ovituottoa niillä poiminnoilla, mitä mä teen, mitkä kumminkin tosi selkeästi seuraa Interesin analyysiä loppupeleissä, esimerkiksi Interesin mallisalkku on, mitä mallisalkkutiimi nyt tekee niin kuin viikkeitä, niin siinä kohtaa niin kuin voidaan sanoa, että jos mä teen ovituottoa, niin silloin myös Interes tekee suurelta osin ovituottoa, ja se analyysi menee käytännössä niin kuin kellariin. Että siinä on tavallaan niin kuin semmoinen sijaiskärsiä siinä, semmoinen vähän isompi sijaiskärsiä siinä sivussa, jos näin kävisi. Mutta esimerkiksi tällä hetkellä mä en näe mitään syytä, että miksi näin olisi tapahtunut pitkällä aikavälillä, että miksi tämmöinen niin kuin suomalaisten esimerkiksi small cappien niin kuin osakepoiminta olisi yhtäkkiä menettänyt niin kuin kokonaan niin kuin tuottopotentiaalinsa. Kyllä. Sä striimaat jonkun verran sun treidaamista, joka on aika niin kuin mielenkiintoista. Mä tiedän, että tätähän jenkeissä aika paljon, mutta en ole niin kuin Suomessa törmännyt niin paljon tämmöiseen. Mikä on sun pahin moka, tai sitten taas toisaalta paras onnistuminen, joka tälleen livenä striimaatessa on tapahtunut? Se onkin ihan jännä, jännä kysymys. Oikeastaan mulla ei ihan hirveästi ole semmoisia niin kuin striimejä, missä mä olisin suoraan käynyt kauppaa. Et enemmän mä oon orientoitunut siihen ainakin, mitä mä oon niin kuin esimerkiksi tuolla niin kuin Juuso Jokisen perustuvan Discordin puolella tehnyt noita striimejä. Se on ollut pitkälti sitä, että mä oon oikeastaan
kysynyt että ihmisiltä, että antakaa joku tikkeri, joku osake, ja sitten heitä niin kuin tekninen analyysi siitä, että siinä ei voi pohjois antaa niin kuin sikäli mokia tehdä. Toki sitten, niin kuin, jos katsotaan niin kuin mun semmoisia esimerkiksi, kun mä oon Nordnetin niin kuin live-treidauskilpailussa ja sitten Traders Clubissa treidaamassa kerran, niin sitten siellä on niin kuin ehkä se, että tuossa live-treidauskilpailussa oli se, niin kuin, se, että ei löytänyt ylipäätään niin kuin mitään paikkaa. No se oli tavallaan siinä mielessä onnistuminen niin kuin siihen nähden, että sinä päivänä oikeasti long on vihoisi ollut kyllä niin kuin suoraan taas niin kuin arkkukamaa niin sanotusti. Ja sitten toisaalta tuossa Traders Clubissa, niin siellä nyt kun löytyi yksi setappi, joka sitten sattuu olemaan ihan ok trade, niin se nyt on niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä se parhaimmillaan voi olla. Toki siinä olisi voinut tietenkin esimerkiksi panoskoko oli mun mielestä jälkeenpäin katsottuna täysin väärä ja niin edelleen, mutta ei silleen, että semmoisia mokia oikeastaan mulle ei striimeistä voi löydy, mutta kyllä sitten niin kuin se, mitä mä oon esimerkiksi semmoisella, että Jenkki-treidausyhteisöllä, missä mä oon mukana, niin sinne mä oon esimerkiksi tehnyt pitkän selitysvideon yhdestä niin kuin hyvin epäonnistuneesta treidipäivästä, missä oli niin kuin tämmöistä ylitreidaamisen makua, niin siellä esimerkiksi on niin kuin suoraan analysoinut muille treidaajille silleen, että älkää tehkö näin. Okay. No niin, se on tärkeää puida ne epäonnistumiset. Joo, siitä oppii kaikista eniten. Hei, hypätään treidaamisen maailmaa vielä syvemmin. Jos mennään katsoa rahoitusteoriaa, niin markkinoita pidetään kuitenkin suhteellisen tehokkaina. Näillä on itse asiassa kolme tasoa. Ja tämä niin kuin heikoin tehokkuuden taso on se, että osakkeiden hintoja ei pitäisi pystyä ennustamaan millään siitä, että mitä ne on historiallisesti ollut. Eli tämä niin kuin treidaamisen ei pitäisi toimia. Niin voiko Johannes treidaamisella tästä huolimatta tehdä ylituottoa ja mennä vähän niin kuin koko rahoitusteoriaa vastaan siinä samalla? Niin sä kuitenkin treidaat. Niin. Tämä on moninainen aihe. Terveisiä vaikka Vesa Puttoselle ja Aalto-yliopiston rahoituksen proffille. Että siis sanotaan, että tämä on mun mielestä niin kuin oikeasti akateemisestikin tosi hankala aihe. Niin kuin pelkästään ihan puhtaasti sen niin kuin koko teoreeman näkökulmasta, että onko markkinat sitten nyt tehokkaita ja millä tasolla. Eli hankala, moninainen aihe, mutta mä lähtisin sitä nyt niin kuin muutamasta kokulmasta katsoa. No katsotaan yksi semmoinen, että niin kuin jos tehokkaiden markkinoiden hypoteesi nyt toimisi sellaisenaan, niin kuin vaikka heikon tehokkuuden tasolla, niin tällöinhän kenenkään teknistä analyysiä käyttävän henkilön ei pitäisi pystyä tekemään systemaattista ylituottoa. Sehän on käytännössä se, mitä tämä tehokkaiden markkinoiden hypoteesi väittää. No fakta on kumminkin se, että niitä voitollisia treidaajia kyllä löytyy, jotka teknistä analyysiä käyttää. Eli niitä on joku määrä. Sanotaan, että se on toki vaikea sanoa, että kuinka paljon, mutta niitä on kuitenkin olemassa. Että kyllä niitä, jos saatiin settimään, niin varmasti löytyy. Ja tietenkin myös eri aikaväleitä, että on treidaajia, jotka on niin kuin systemaattisesti tehnyt ylituottoa, sanotaan vaikka parikymmentä vuotta. Et mä en oikeastaan niin kuin tarkemmin ole silleen, mä itse aika huonosti tunnen ketään niin kuin semmoisia treidausguruja NS, mutta siis niin kuin tulee mieleen vaikka se joku, vaikka Jesse Livermore, nyt on yksi esimerkki vaikka, kuka on tehnyt systemaattista ylituottoa, en nyt muista kuinka monta vuotta, mutta todella monta vuotta. Sitten ei pelkästään niin kuin toi yksinkertaisesti niitä niin kuin TA-alla ylituottoa tekeviä ihmisiä löytyy, mutta sitten mennään tähän niin kuin syvemmälle, että esimerkiksi niin kuin se, että minkälaista niin kuin konvergenssia tai tämmöistä yhteneväisyyttä on sitten teknisellä analyysillä ja mahdollisesti vaikka ihan puhtaasti niin kuin kvantitatiivisella analyysillä. Niin jos me mietitään niin kuin sitä, että periaatteessahan esimerkiksi trenditreidaajat, niin hehän käytännössä hyödyntää momentum-faktoria, mutta vaan hyvin lyhyellä aikavälillä. Ja momentum-faktori nyt esimerkiksi on ihan tunnustettu niin kuin tekijä, niin kuin ihan akateemisestikin, että sillä on toimivuutta ja akateemisesti on todistettu, että momentum-faktoria voi oikeasti hyödyntää. Toki se on sitten eri asia, mikä aikaväli otetaan käyttöön, mutta periaatteessahan tämä on se niin kuin perusidea, että näissä on konvergenssia, näissä niin kuin teknisen analyysin ja sitten niin kuin esimerkiksi niin kuin kvantitatiivisen analyysin kanssa. Miten tämä sitten istuu esimerkiksi tehokkaiden markkinoiden hypoteesissa, lähdetäänkö me väittämään sitä, että tekninen analyysi ei toimi, vai onko se kattokäsitys pikemminkin vaikka esimerkiksi tämmöinen, että vaikka kvantitatiivisella analyysillä ei voi tehdä ylituottoa, jos aikajänne rajataan riittävän pieneksi. Toisaalta sitten niin voidaan miettiä varianssia,
esimerkiksi niin kuin se, että miten sitten tämä tehokkaiden markkinoiden hypoteesi suhtautuu niin kuin ihan puhtaasti, vaikka voidaanko varianssilla selittää esimerkiksi se, että on voitollisia treidaajia, esimerkiksi teknisen analyysin esimerkiksi puhtaasti varianssin piikkiin, kuinka paljon aika vaikuttaa siihen, että jos sä oot tehnyt vaikka 10 vuotta ylituottoa teknisen analyysillä, niin selittääkö varianssit on vai ei. Ja sitten mun mielestä kaikista tärkein tekijä, mistä mun mielestä puhutaan pikkusen liian vähän, kun puhutaan tehokkaiden markkinoiden niin kuin hypoteesin akateemisesta tutkimuksesta ja niin kuin treidaamista spesifisesti. Kysymys on se, että miten sä mallinnat akateemisesti pätevästi ihmistreidaan käyttäytymistä markkinoilla. Tuo saattaa kuulostaa triviaalilta, kun mä asettelen sen asian näin, mutta miettikääs vaikka se, että eihän kukaan treidaaja lähtökohtaisesti toimi niin, että sulla on yksi staattinen strategia joka ikiseen markkinaan, jota sä hyödynnät systemaattisesti sillä tavalla, että sä toteutat vaan ja ainoastaan yhtä strategiaa, vaan ja ainoastaan yksiä signaaleja. Mä kyllä uskallan väittää, että tehokkaiden markkinoiden hypoteesi kumoaa tämän, että jos sä käytät ainoastaan yhtä strategiaa, niin kun kaikkien markkinoiden yli, sanotaan vaikka 50 vuotta, niin backtestattunakin aika nopeasti huomaisi, että ei tämä tuota ylituottoa. Mutta se, että esimerkiksi oikeasti se on aika vaikeaa mallintaa ihmistreidaajan käytöstä akateemisesti pätevästi, koska ihmiset kyllä kumminkin loppupeleissä, jos me miettää sitä, että ihmisethän on irrationaalisia itse asiassa markkinoilla, niin periaatteessa tämä irrationaalisuus sellaisenaan kääntyy jopa vähän sitä vastaan, että miten sä laitat tämmöisen algoritmiin, koska esimerkiksi siinä ei ole minkäännäköistä systematiikkaa välttämättä. Saattaa olla, että joku malli vaikka sanoisi sulle, että noudata tätä strategiaa tässä markkinaympäristössä, mutta sitten ihmistreidaaja joidenkin omien havaintojen perusteella päättää, että ei, kun mä otan strategian B käyttöön tässä markkinaympäristössä, mikä on täysin irrationaalinen päätös. Siis nimenomaan rahoitusteoriassa se perusoletus on se, että kun ihminen toimii rahan kanssa, niin se on korostetun looginen ja loogisesti ajatteleva, ja se tekee ns. Niin kuin ne optimaaliset valinnat, mutta se hauska faktahan on, että silloin kun sulle annetaan rahaa, niin tosi monella käytännössä kaikki logiikka menee silleen, että se lentää ikkunasta ulos. Ja se on myös yksi asia, mikä on, niin kuin sanoit, on tosi vaikea mallintaa, että miten me otetaan tehokkaissa markkinoissa huomioon se, että ehkä ihmiset ei olekaan niin loogisia kuin ajatellaan. Niin siis nimenomaan, ja sitten jos sä mietit vaikka niin kuin ylipäätään siis sitä, että nyt en ole tutustunut ihan 100-prosenttisesti niin kuin näihin tutkimuksiin, mitä on tehty treidaamisesta ja tehokkaiden markkinoiden hypoteesista, mutta mun käsitys on se, joku rahoituksen proffa voi korjata, jos on väärässä, että semmoista oikeasti syvävuotaavaa analyysiä vaikka sillä tavalla, että saisit tutkinut jotain niin kuin vaikka montaa trade-off-strategiaa ja koittanut mallintaa vaikka sillä tavalla, että sulla on strategia A käytössä tietyssä markkinaympäristössä, kun tietyt ehdot täyttyy, strategia B kun täyttyy toiset ehdot ja strategia C kun täyttyy toiset ehdot. Mä uskallan väittää, että on noin niin kuin syväluottavaa analyysiä ei yksinkertaisesti ole tehty. Semmoista on varmaan vaikea tehdä myös. Nimenomaan. Ja se on, siis siinä just tulee tavallaan tämä niin kuin rajoitus, mistä puhuttiin alun perinkin, tämä niin kuin ihmismieli yhdistettynä markkinaan ja niin kuin ihmistreidaa ja manuaalisesti niin kuin bordeleita laittava treidaaja, kun yhdistetään tähän, niin se on akateemisesti tosi iso työmaa mallintaa. Ja se melkein lähtee siitä, että sulla pitäisi olla niin kuin, sulla on pitkä lista niin kuin strategioita ja siihen päälle niin kuin markkinatilanteita ja siihen päälle vielä eri tapoja soveltaa eri strategioita eri markkinaympäristöä. Sulla on ihan hemmetin iso ännä, niin sanotusti, eli sitä niin kuin lukumäärä siis kyllä tästä joukkiosta. Niin se ei vaan niin kuin, se on liikaa työtä, ainakin ja tähän mennessä akateemisessa tutkimuksessa. Onko se edes mahdollista tutkia, koska niin sitten tulee tämä, että sitten kun jotain tutkitaan, että joku on toiminut, niin sitten tehokkaat markkinat pudottaa sen mikin lattiaa sillä, että no joo, mutta se oli tuuri, että tässä me katsotaan menneisyyteen, että ei se ottaa tulevasta, ja sitten se perustuu tuuriin, ja toi sinänsä toi, että totta kai hyvät tuotot voi perustua tuuriin, mutta aika laiska argumentti vaan aina sanoa, että joo, mutta kaikki, ketkä on voittanut markkinan, on perustanut sen tuurille, kun eihän kukaan käytännössä voi todistaa, että se ei olisi ollut tuuriin, mutta se on vaan tosi niin kuin, mä en tykkää tosta niin, yhtään, se pitäisi, että se päätetään se pitäisi aina pystyä siihen vähintään jotenkin matemaattisesti järkeilemään, että esimerkiksi meillä oli justiinsa Vesa Puttonen meidän vieraana, ja
oli tosi mielenkiintoiset keskustelut siitä, että kuinka tehokkaat ne markkinat oikein on. Ja Vesa käytti esimerkiksi Buffettia niin kuin esimerkkinä siinä, että se on niin kuin pitkällä aikavälillä voittanut, mutta sitten on ollut pitkä aikavälillä, että se on vaikka hävinnyt markkinoille, ja sitten se antoi vähän niin kuin ymmärtää, että siinä on vähintäänkin niin kuin merkittävä tuurin komponenttelut mukana, että se on voittanut ne markkinat. Ja niin kuin Teemu sanoi, se tuntuu vähän ehkä laiskalta argumentilta. Totta kai nyt voi, niin kuin jos joku tulee mulle näyttää matemaattisen laskelman, että näin monta sijoittajaa on ollut, että tämä on todennäköisyys, että niistä näin monta on voittanut pitkällä aikavälillä tuurilla. Niin joo, mutta kun en ole ikinä ainakaan niin kuin nähnyt mitään semmoista. Miten sä voit todistaa, että onko se tuuria vai taitoista? Niin. Mä en ole vielä itse keksinyt. Että... Ja sitten ne, ketkä vetää sen parikymmentä vuotta sitä, niin onko se jollain niin satumainen tuuri sitten? En tiedä. Niin, se niinku tuurin komponentti on mielenkiintoinen. Sitten toisaalta vielä ihan niinkin yksinkertainen asia on stoppupeleistä, miten me määritetään se, että onko kyseessä tuuria, eli miten me tavallaan määritetään ylituottomarkkinaa vastaan, niin sekään ei ole mikään yksinkertainen kysymys, koska jotkuthan pystyisi niinku sanomaan vaikka silleen, että jos sä oot tehnyt ylituottoa markkinaa vastaan vaikka puhtaasti, mikä on puhtaasti vaikka strategia-alfaa, niin siinä kohtaa niin kuin voidaan sanoa, että tehokkaiden markkinoiden hypoteesin kannalta me otetaan vain eri vertailuindeksi. Sitten me katsotaan, että saatat olla niin kuin indeksin tasolla. Niin se on just vähän niin kuin tämä, että mihin me lopulta sit benchmarkataan niin sanotusti näitä tuottoja ja ylipäätään miten me määritellään sitten tämä pohjimmilta just se, että mitä se ylituotto sitten tarkoittaa tehokkaiden markkinoiden näkökulmasta. Niin, ja se ei ole välttämättä relevanttia sitten meille. Ja jos mietitään sitä aikaperspektiiviäkin, tämä voi olla, että jollakulla voisi osua vaikka, en mä tiedä, 40 vuotta silleen, että sä oot tehnyt 40 vuoden aikana ylituottoa. Mutta se sitten, että onko se tuuria vai jotain muuta, niin se keskustelun relevanssi on mun mielestä loppupeleissä aika pieni. Se fakta on se, että sä oot tehnyt ylituottoa, mutta se, että miksi, niin eihän se nyt ole periaatteessa väliä. Sulla on kumminkin ne ylituoton määräämät eurot niin sitten taskussa. Joo, nimenomaan. Ja jotenkin niin kun, se toimii myös vähän toisinpäin, että sitten jos sä teet sitä ylituottoa, niin kun vaikka 5 vuoden aikavälillä, sillä jollakin lyhyellä aikavälillä, ja sitten sä voit todeta, että vitsi, että mulla on ollut niin kun hyvää analyysiä näistä yhtiöistä, ja että mun analyysi on ollut oikein, mutta todellisuudessa sun analyysi on voinut olla, tiedätkö, mennä ihan penkin alle, mutta se on silti vain sattumalta niin kun mennyt ylöspäin eikä alaspäin, ja sitten sä annat sen niin kun sun taidon piikkiin, vaikka se olikin tuuria. Että et se niin kun toimii myös toiseen suuntaan sit usein niin kun sijoittajilla, etenkin uusilla sijoittajilla. Kyllä, totta kai. Ja siinä just vähän se, että näiden uusien sijoittajien, niin kun yleisesti ottaen heidän niin kun käyttäytymistä on vielä vaikeampaa laittaa mihinkään niin akateemiseen kehikkoon. Että se on niin kun vielä paljon kauempana siitä akateemisesta kehikosta kuin mitä vaikka tämmöistä niin kun sofistikoituneiden sijoittajien ja vaikka analyytikoiden käyttäytymistä. Kyllä. Hypätään treidaustekniikoihin. Niitä on paljon ja osa niistä ehkä toimii, osa niistä ehkä ei toimi, mutta lähdetään purkaa kohta kohdalta ja aloitetaan momentum treidaamisesta, joka sorter.fiin blogin mukaan on nousussa olevien arvopapereiden taipumista jatkaa nousuaan ja laskevien arvopapereiden taipumusta jatkaa laskuaan. Eli käytännössä niin kuin liikevoimaa molempiin suuntiin. Niin onko tämän käyttäminen toimivaa treidaamisessa? Mä sanoisin kyllä oikeastaan, että pohjimmiltaan joo. Että se niin kuin tavallaan se, mihin minkälaiseen treidaamiseen mä henkilökohtaisesti uskon ja mitä mä itse niin kuin käytän ja mitä on nähnyt, että muut käyttää ja minkä takia, ja selittänyt itselleni, että minkä takia niin kuin joku toimii. Se on pääosin näitä niin kuin tätä momentum-faktorin hyödyntämistä tavallaan tosi pienillä aikavälillä. Pääosin se, mikä hyöty tulee yleisesti ottaen trendin treidaamisesta, mikä välttämättä korostan, että tämä ei välttämättä edes vaadi sitä, että saisit tietotason markkinaa parempi, mutta se on kassan hallinnallisesti useimmiten suhteellisen niin kuin helppo strategia ajaa. Ja se johtuu puhtaasti siis siitä dynamiikasta, että mihin sä pystyt asettamaan niin kuin validin stop lossin trendiperusteisesti esimerkiksi treidille ja minkä näköisiä liikkeitä sä voit olettaa niin kuin esimerkiksi vaikka niin kuin normaali jakaminen niin kuin standard deviationilla mitattuna, vaikka jos mennään niin kuin specifics. Niin se tavallaan on se helppo, että sä haet niitä, pystyt hakemaan hyviä riskin tuottosuhteen treidejä. Sillä tavalla ainakin, että jos sä et niin kuin voita markkinaa, niin sanotaan, että sä et mene ainakaan poikki, jos sä teet asiat, niin asiat oikein. Tai sanotaan niin kuin by the book. Kyllä. Ne, jotka on nyt ihan kujalla, että mikä tämä momentum oikein on ja miten sä näet sitä momentumia. Eihän se varmaan mene silleen, että nyt tämä osake alkoi nousee, että nyt se varmaan jatkaa nousemista, niin
miten sä analysoit, että onko jossakin osakkeessa sitä momentumia tai ei? Oikeastaan sellaisena ehkä se niin kuin momentumin tavallaan, voisiko sanoa niin kuin suuruus, niin se on ehkä semmoinen, mihin se on oikeastaan vähän semmoinen silmämääräinen kautta semmoinen nopea matemaattinen arvio siitä, että miten volatiili vaikka joku osake on ja minkä näköistä liikettä vaikka ylös tai alas on suhteutettuna siihen karkeasti keskimääräiseen volatiliteettiin, mitä vaikka viime aikoina osakkeella on ollut. Mutta pääosin se, mistä tämä momentumin haku mulla koostuu, on se, että haetaan tietyillä trendikriteereillä, niin nousutrendi, vaikka nousutrendisoiva osake, jos mennään long puolelle, niin haetaan nousutrendisoiva osake niin kuin tietyillä aikaikkunoilla, ja silloin kun tämä kriteeri täyttyy, niin siinä kohtaa me katsotaan, että mikä on seuraavan liikkeen todennäköinen suunta, jos me oletetaan, että tämä trendi pitää vaikka timeframeillä X, ja sitten treidataan sen mukaan sitten toisella, usein pienemmällä timeframeillä. Ja se sitten siihen sitten sovitettu on tietenkin nämä stop-lossit ja tämmöistä. Mutta se kaikki tulee siis siitä, että niin kun, et kun hinta liikkuu jotenkin, niin me pystytään määrittämään näitä pivot-tasoja. Eli siis niitä tasoja, missä hinta on kääntynyt esimerkiksi ylös tai alas, näin niin kuin hyvin karkeasti. Tuki tai vastustasot niin sanotusti. No käytännössä joo, tuki ja vastustaso on vähän sellainen ehkä lavea termi, mitä teknisessä analyysissä käytetään vähän silleen niin kuin sanotaan hyvin laveasti, että käytännössä mä puhun pikemminkin mieluummin pivoteista, koska ne on niin kuin ihan konkreettinen termi, puhutaan just niin kuin pivot points esimerkiksi, niin se on enemmän kuvaa, jos mennään sinne TA niin kuin terminologian puolelle. Joo, ja sitten noi stop lossit, mitä tuli jo mainittua, eli kun osake on laskenut tai noussut tarpeeksi, niin sitten sulla voi olla tällaisia tasoja, missä sä automaattisesti sitten myyt esimerkiksi osakkeet, niin miten näitä käytetään? Miten sä esimerkiksi käytät näitä tai mihin tasoille näitä nyt pitäisi sitten niinku asetella? Niin, no tästä silleen, että jos saa mainostaa, niin siis mä kirjoittelen viisasrahaa blogeja, niin siellä mä oon käynyt tosi kattavasti esimerkiksi Trendien anatomiaa, missä kirjoituksessa on käynyt läpi tätä. Mutta noin niin kuin hyvin lyhyesti, käytännössä se hinnan käännöspisteet määrää mun stop-lossipaikan hyvin yleisesti ottaen. Eli siis se, että kaikki perustuu siihen, että pitääkö mun teesi siitä, että esimerkiksi vaikka ilman ylemmällä timeframeillä jatkuu nousu tai lasku, niin käytännössä tämä määrittää sitten sen, että mihin mä stop-lossin laitan. Vaikka silleen, että jos me ollaan tuntitasolla nousutrendissä määritelmän mukaan, että me tehdään korkeampia huippuja, korkeampia pohjia, niin siinä tapauksessa, jos mä haluan ostaa käytännössä korkeampaa pohjaa ja oletan sen, että hinta menee sitten uusiin huippuihin, niin siinä kohtaa mun stop-lossin paikka luonnollisesti määräytyy sen ovetetun korkeamman pohjan tason alla. Eli käytännössä mä oletan sen, että se siitä tasosta tulee validi siinä kohtaa, ja tämmöinen taso validoituu silloin, jos me tehdään uusi korkeampi huippu. Silloin me tiedetään se, että meidän trendiä määrää tämä pohja, mikä siihen on muodostunut. Ja se on käytännössä, mihin se perustuu sitten. Se on mun stop-lossipaikka. Okay. Koska jos se rikotaan esimerkiksi tämä korkeampi pohja, niin silloin ei ole enää nousutrendi. Silloin se nousutrendi on katki. Ja silloin määritelmän mukaan me ei haluta ottaa sitä tradea. Ymmärsinkö oikein, että sä koetat hahmottaa sitä tulevaa pohjaa, etkä käytä sitä edellistä, mikä on jo muodostunut sinne? No, okei. Tässä mennään vähän taas. Siis käytännössä joo, mä treidaan NS niin kuin, tai pyrin hakemaan sitä NS edeltävää pohjaa. Sehän tarkoittaa niin kuin sitä siis karkeasti, että mä haen, jos nyt hinta vaikka nousee ylipäätään tässä näin, tässä on joku taso, minkä mä oletan, että siitä tulee pohja, niin mä laitan sen alle stop-lossin. Eli silloin mä käytännössä oletan, että siitä tulee uusi pohja. Se on käytännössä se, mitä niin kuin tehdään. Mutta se idea on nimenomaan se, että mä ostan silloin, kun viikettä ylöspäin on jo tapahtunut sieltä joltain tasolta. Että käytännössä siihen on muodostunut kyllä pohja, mutta se kysymys siitä, pitääkö se pohja, niin se on sitten eri asia. Se voi olla, että se käydään rikkomassa, mutta se, että se on paikallinen pohja, mutta sen, niin kuin se, että määrittääkö se lopulta trendiä vai ei, niin se on se kysymysmerkki. Joo. Onko sulla automaattisesti joku taso tässä myös, että milloin sä lähdet myymään tätä osaketta, että sitten kun se saavuttaa tietyn tuoton, että sä et tavallaan holdaa ikuisesti sitä ja sitten se laskee taas sen käytännössä stop-lossin. Hyvin usein, jos ja kun treidaan yksittäisiä osakkeita, niin
yleisesti ottaen on niin, että silloin kun vaikka, tai no, se vähän riippuu oikeastaan aika paljon oikeastaan, se on yksittäistä tapauksia, mutta sanotaan näin, että jos vaikka se osake, nyt sanotaan, että se rikkoo vaikka sen huipun, ja silloin se pohja määrittyy nyt niin kuin määritelmän mukaisesti sitten tänne, niin usein mä myyn joku vaikka puolet positiosta pois, eli silleen muu jää 50% jäljelle, tai sitten vaikka yhden kolmasosan, vähän tilanteesta riippuen, ja sitten loppupositiolla mä käytännössä annan sen trendin rullata niin pitkään kuin mitä se trendi on edelleen valmiin. Useimmiten tässä käyttää apuna sitten vaikka pienempien timeframien trendiä, että sitten ruvetaan ihan vaan yksinkertaisesti siirtämään stoppia ylös muodostumien pohjien mukaan, mitkä määrittää sitä, että ollaan vaikka nousutrendissä. Okay. Ja sitten kun se aikoinaan rikotaan vaikka se pohja, eli invalidoidaan se nousutrendi, niin siinä kohtaa sitten mun positio lentää ulos. No niin. Voiko stop lossia sitten käyttää jotenkin ihan päin persettä? Niinku, onko tällaisia tyypillisiä niinku tyyppimokkia siellä? Stop lossissa on, no periaatteessa siinä on aika moniakin tämmöisiä mokia, mitä voi tehdä, mutta yksi on tietenkin se, että sun on stop lossit on, isoin moka on se, että sä et käytä stop lossia. Se on okay. Ylivoimaisesti suurin moka. Se on siis nimenomaan treidaamisessa. Siis stop lossit on sun pelastaja. Se on se, mikä tekee sen, että sä et tuho sun kassaa. Tai se, että jos tuhoat kassan, sä tuhoat sen vähintäänkin hitaammin, sanotaan näin. Että se on niinku ihan must. Mutta se, että joo, stop loss sitten, kun sulla on ne käytössä, niin toivotetaan, että sulla on ne käytössä, niin seuraava ongelma on sitten se, että jos sä laitat stop loss ihan täysin irrationaalisesti vähän sinne tänne, ilman minkäännäköistä suunnitelmaa, niin kun, että se ei perustu mihinkään. Niin se on käytännössä taas tämmöinen. Sitten siinä kohtaa se on ihan arpapeliä, että mitä sun positiolla tapahtuu semmoisella stop-lossilla. Sitten spesifimmin, jos sulla vaikka on joku hintataso nyt, sä oot määrittänyt hyvin sun teesin, että jos tämä hintataso rikotaan ylös tai alas, niin silloin positio lentää ulos. Niin yksi moka on sitten se, että sä et jätä tarpeeksi tämmöistä, puhutaan wiggle room englanniksi. Mä en ole päässyt sanoa suomeksi tähän niin kuin hyvää suomalaisesti. Semmoista niin kuin tilaa sun hintatason ja sun stop-lossin välissä. Tämä pätee etenkin silloin, jos sulla on hintapohjainen tai johonkin niin kuin justiinsa hinnan käyttäytymiseen perustuva stop-lossi. Että se, että jos sä laitat sen sun stopin vaikka täsmälleen sille tasolle, missä se tämä vaikka pohja on, niin se on, sanotaan, niin kuin, tietysti ja hyvin monissa tapauksissa voi käydä niin, että sun stop-lossi haetaan, mutta se ei loppupeleissä niin kuin sun tavallaan fake-autotaan, jos puhutaan näin niin kuin treiditermeillä. Että sut eli sä myyt vahingossa vähän liian aikaisin sen sun positioon. Just näin. Se on nimittäin, koska luonnollisesti käy semmosia tietenkin, että esimerkiksi vaikka joku hintapivotti rikotaan niin kuin vaikka todella pienellä marginaalilla. Silleen, että yhtäkkiä huomataankin, että okei, tämä pivotti kyllä rikottiin, mutta se rikottiin niin pienellä marginaalilla, että itse asiassa se trendi voidaan tulkita, että se jatkuu edelleen samana. Koska siinäkin on merkitystä sit loppupeleissä, että esimerkiksi millä niin kuin tavallaan voimakkuudella rikotaan sitten se edeltävä trendi. Että selkeästi jos sillä trendin breakdownilla niin sanotusti, jos sillä ei ole tämmöistä läpivientiä, eli sillä, että selkeästi ottaa trendi toiseen suuntaan, kun me ei saa treidannut, niin siinä kohtaa selkeästi se toinen trendi, eli se trendi, mihin suuntaan se treidaut, on selkeästi vahvempi kuin se, että kun se trendin invalidaatio, niin silloin se on mukana siinä treidissä. Nämä menee tosiaan vähän niin kuin silleen, näissä pitäisi melkein olla chartit, niin kuin mitä kautta näyttäisi näitä esimerkkejä, mutta tämä stoppien wiggle room, mistä monet niin kuin treidaajat puhuu, niin se on aika keskeinen sitten tämmöinen, että mitä tilanteesta riippuen pitää sitten olla jonkun verran, että se sitten, että kuinka paljon ei pysty sanomaan, se tulee kokemuksen kautta, ja tietenkin sitten setup-spesifisti, ja joskus se sitten sun wiggle room on riittävä, joskus käy silleen, että sut stopataan niin kuin sentillä jostain osakkeesta pois, ja sitten sä katsot silleen, että hupsista, että nyt kävi näin, mutta niin, pyrit vaan silleen, että sua ei stopattaisi niin kuin huonoissa paikoissa niin kuin useampina kertoina. Kyllä, eli tarinan opetus on se, että älä laita potilasta ruumisäkkiin silloin, kun sillä on silmät kiinni, vaan oota nyt ainakin, että niin kuin pulssi ei enää löydy. Jep, no just näin. Ja myös tietenkin just tämä siis, että stop lossit joka ikiseen tradiin käyttöön. Se on vaan se niin kuin pääoppi, mitä minä ainakin koettelen saada ihmisten päähän iskostettua. Et ilman stop lossia, jos lähdet treidaamaan, varsinkin jos puhutaan niin kuin jostain vaikka ei-fundamenttipohjaisesta niin kuin poiminnasta ja lyhyen aikavälin, niin sulla palaa kassa tosi nopeasti. Joo.
Hypätään sitten vähän markkinasentimenttiin, eli sijoittajien mielikuvaan nykymarkkinatilanteesta, niin miten markkinasentimenttiä voi hyödyntää treidaamisessa? Markkinasentimentti, se on vähän tämmöinen, sanotaan, niin kuin suurpiirteinen työkalu mun mielestä. Markkinasentimentti ehkä enemmän on semmoinen niin kuin työkalu, millä katsotaan semmoisia niin kuin isoja linjoja ja sanotaan ison linjan niin kuin, timeframeja. Puhutaan silleen niin kuin viikkokuukausitasosta tyyppisesti. Että onko täällä enemmän niin kuin osakepoiminnan ajoittamiseen liittyvä tekijä? Joo, ja sitten toisaalta mä itse asiassa nyt ihan viime vuosina tässä näin nyt niin kuin korona-ajan jälkeen tämmöistä, mä oon huomannut kyllä, että se sentimenttityökalu on nyt siitä aika hankala, että selkeästi myös se korrelaatio niin kuin sentimenttiindikaattoreiden ja sitten niin kuin hinnanliikkeen kanssa. Mun mielestä se on tavallaan heikentynyt siitä alkuperäisestä, kun se perusajatus, mitä meillä on ollut vaikka, niin kuin, nyt vaikka osakepoimialla niin kuin puhtaasti long-puolella, on ollut ajatus siitä, että jos sentimentti on tosi karhunen, niin silloin pohjat on luultavasti lähellä. Niin aikaisemmin, mä nyt heitän arviolta, että 2018 viiva niin kuin pre-korona-aikaan 2020 alkuvuoteen, niin se on ihan hyvin toiminut. Että niillä on ollut käytännössä selkeä, jonkunlainen selkeä positiivinen korrelaatio bull-markkinassa. Mutta nyt on käynyt sitten se, että kun onko se sitten tämän monetaaripolitiikan niin kuin syitä loppupeleissä sitten, niin on se, että sijoittajat selkeästi ei toimi sen mukaan, mitä he vastaa näihin sentimenttikyselyihin. Tästä muun muassa Heikki Keskiväli, terveisiä vaan Heikille, on puhunut todella paljon, siis että tämä asset allocation, siis että miten sijoittajat jakaa sitten varoja esimerkiksi osakkeisiin, korkoihin ynnä muuhun, niin se ei enää vastaa sitä sentimenttiä vaikka osakemarkkinasta, että ihmisiä voi olla niin kuin sanotaan kärjistetty, että ihmisiä voi olla 100% osakepaino, mutta he silti sanoo, että osakemarkkinoiden kehitys tulee olemaan vahvasti negatiivinen tulevaisuudessa. He ikään kuin holdaa esimerkiksi osakkeita vaikka siinä pelossa, tai on huudanneet siinä pelossa, että koroista ei saa tuottoa, että niin kun, et ei ole mitään vaihtoehtoa, mihin laittaa rahaa. Nyt toki, kun korot nousee monetaaripolitiikan myötä, niin siinä kohtaan saattaa olla, että se assettiallokaatio kääntyy enemmän sinne korkojen puolelle. Mutta sitä on nyt vaikea sanoa sitä, jos ruvetaan seuraamaan, että rupeako tämä nyt uudestaan sitten pyörimään näissä alkuperäisillä säännöillä oikeaan suuntaan. Mutta sanotaan, että se ennustearvo on heikentynyt meistä aika selvästi tässä viime aikoina. Tiedätkö, mä olin yksi noista janttereista, ketkä sekoitti vähän niin kuin Fear and Greed-indeksiä. Mä koko ajan selitin siitä silloin, kun oltiin lähellä huippua, että nyt on ihan liian kallista. Mutta samaan aikaan mä painelin varmaan yli 90% osakepainolla. Että siinä ei sinänsä ollut mitään järkeä, että tunnistan itsessäni liian vahvasti kyllä ton niin kuin havainnon. Niin, se on niin kuin, siis psykologisestihan se on harvinaisen ymmärrettävää. Tavallaan sit siinä kuitenkin, kun hyvin monet erittäin fiksuttavat kumminkin paasaista, että koroista ei saa tällä hetkellä tuottoa, sulla ei ole sitä vaihtoehtoa, että mihin sä sitä rahaa laitat, jos sä haluat edes jonkunlaista tuottoa. Ja kun se, että kun me ei olla mitään instituutiosijoittaja, jolla on niin kuin satojen miljoonien varallisuus, jolla on niitä niin kuin alternatiivituotteisiin, esimerkiksi vaihtoehtoistuotteisiin, esimerkiksi hyvä pääsy ja niin edelleen, mistä saisit niin kuin tuottoa korkojen sijasta, mutta kun meillä ei ole pääsyä semmoisiin. Useimmiten tuommoiset tuotteet vaatii siis niin kuin erittäin isoja varallisuuksia, mistä me voidaan niin kuin vaan unelmoida, ainakin olettaisiin näin. Kyllä. Okei. Siirrytään anomalioihin vielä, eli tällaiset niin kuin poikkeukselliset ilmiöt, vaikka tammikuuefekti tai eri viikonpäivät, milloin voidaan nyt todeta, että historiallisesti vaikka joku maanantai. Onko näin? Perjantaina on ollut paras tuotto, tai sitten miten se meni, että milloin syksyllä piti omistaa ja keväällä myydä vai miten perin? Mä en edes enää muista, mutta käytät sä ikinä tällaisia niin kuin vuoden aika tai viikonpäivä anomalioita hyväksi sun treidaamisessa? Sanotaan, että viikonpäivä anomalioita, että mä en oikeastaan niitä mä en ole käyttänyt missään vaiheessa, mutta kyllä mulla siis on tallennettuna, niin kuin esimerkiksi kun mulla on joitain dokumentteja, mä oon tallentanut kyllä tietokoneen, niin kyllä siellä yksi kuva on niin kuin S&P 500 seasonality chart esimerkiksi, että kyllä mä tiedostan sen kausivaihtelun ja niin kuin oikein mielellään siis kyllä hyödynnän myös kausivaihtelua, mutta mä en niin kuin absoluuttisesti tukeudu siihen, että pohjimmiltaan sit se, että mikä määrittää sitten loppupeleissä mun näkemystä on loppupeleissä sit se hinta.
hintaviike, mutta se on yksi tämmöinen tukeva tekijä silleen, että jos kausivaihtelu näyttää vaikka, että todennäköinen suuntaus nyt ylöspäin, ja jos hinta näyttää samaan, niin mikspäs ei, silloin se on vaan vahvistavaa signaalia, että joo, näin saattaa käydä. Sitten täällä, ehkä nyt jos poistetaan Jenkeistä hetkeksi, mennään tänne meidän kotosuomeen, niin tammikuun ilmiö on kyllä siis semmoinen, mitä on hyödyntänyt itse asiassa muutamiakin kertoja, ja se on oikeasti kyllä siis niin kuin toimiva, lähtökohtaisesti toimiva ilmiö, varsinkin siinä, siis kun sillä on selkeät perusteet kuitenkin, siis yleisesti ottaen, kun suomalaiset nyt lähtökohtaisesti haluaa välttää veroja tässä sijoittamisessa, niin mitä olen itse huomannut, niin kuin kaikki kynsiä hampaa, niin siinä kohtaa etenkin tuolla pienemmissä firmoissa sanotaan, että alle 100 miljoonan market capin firmoissa, niin ihan selkeästi nähdään tämmöisiä veromyyntejä, ja se toistuu kyllä niin kuin vuodesta toiseen. Et sitten toki tammikuun ilmiö ei se esimerkiksi niin kuin suojella siltä, että jos me ollaan esimerkiksi just vaikka bear marketissa, niin kuin me ollaan nyt, niin eihän se tammikuun ilmiö sellaisenaan niin kuin ole mikään takuu, että joo, nyt tammikuussa mennään ylös. Totta kai tulee niin kuin semmoisia markkinaympäristöjä, missä se tammikuun ilmiö voi sitten niin kuin pyyhkiä omaa takapuoltaan, mutta sanotaan näin, että pääsääntöisesti se niin kuin kyllä kuitenkin toimii, jos se marketti niin kuin muuten tukee, että jos sulla on sivuntaismarkkina tai sitten nouseva markkina, koska siinä on selkeät ajurit. Se on verotuksellinen rakenteellinen tekijä käytännössä, mistä tämä koko homma tulee, ja se on täysin niin kuin selitettävissä. Sitä mä en itse nyt ole varma, mä saatan muistaa vaan huonosti, että onko tämä tammikuun ilmeet ihan niin kuin akateemisesti joku todistanut niin kuin suht validisti, mutta mun käsityksen mukaan on kyllä näyttöä siitä, että se on ihan todellinen ilmiö kyllä. Se, että kuinka akateemisesti niin kuin validi, niin se on eri juttu, mutta niin kuin, että se on ilmiönä kyllä havaittu ja tunnistettu myös akateemisessa tutkimuksessa. Joka tapauksessa rahoitusteoria ei myönnä, ja Tuurilla ollaan tehty tammikuussa ylituottaja. Tiedätkö ketään, kuka käyttäisi näitä vuoden aikaa anomalioita niin kuin oikeasti siis silleen, että käyttää pääpainoisesti näitä tai on tehnyt ylituottoa näillä ihan niin kuin kunnolla? Mä luulisin, että pääpainoisesti kukaan ei pelkästään näihin niin kuin, kausiluonteisuuksiin tukeudu, mutta se nyt toki johtuu siitä, että ne ei yksin niiden signaaliarvo on yksinkertaisesti liian heikko sellaisena, että ne on pikemminkin tukevia tekijöitä, mutta siis kyllä monet niin kuin, mun esimerkiksi niin kuin treidaajakollegat ollaan monta kertaa keskusteltu esimerkiksi vaikka Larin kanssa, terveisiä Larille, niin tästä tammikuun ilmiöstä, ja ollaan hyödynnetty vaikka molemmat niin kuin suhteellisen systemaattisesti tammikuun ilmiöltä, että se on tämmöinen hyvä, ja sitten kyllä muistaakseni nyt esimerkiksi ihan viime vuosina, että käsittääkseni myös Lepikön Jukka myös on hyödyntänyt tammikuun ilmiötä niin kuin julkisessa. Kyllä, Traders Clubissa on kertonut, että tainnut hyödyntää, näin mä muistan. Näin niin kuin muutama esimerkki, tuossa on paljon enemmän löytyy varmasti siis niitä, että muistaakseni tyyliin, olisiko Suomen vähänkään treidaamista. Mä luulisin, että Mikko Mäkinen on ainakin jossain vaiheessa kyllä käyttänyt myös Juha Kankaanpää, jos mä en aivan väärässä ole. Mun käsityksen mukaan esimerkiksi heistä molemmat on myös hyödyntäneet jossakin määrin tammikuun ilmiötä enemmän tai vähemmän. Joo. Mikä on, Johannes, sun go-to-työkalu tai ehkä jopa työkalujen kombinaatio treidaamisessa? Mihin sä aina, millä sä aloitat nämä sun hommat aina? Niin, siis mullahan on aika sotkuset chartit, niin kuin jotkut on saattanut nähdä, että mulla on tosi paljon tavaraa siellä, mutta siinä on ehkä se, että mä niin kuin erottelen tilanteiden mukaan, mitkä indikaattorit mulla on relevantteja, mutta se kaikista tärkein on oikeastaan vaan se, että mulla on niin kuin indikaattori pohjaan luotu ihan vaan semmoinen kuin pivot points high low, mikä yksinkertaisesti näyttää mua chartille jonkun numeroarvon, missä on paikallinen huippu tai pohja. Se on niin yksinkertaisesti havainnollistavana tekijänä vaan, että mulla ei ole siinä pelkkiä kynttilöitä, vaan silleen, että mulla näkyy myös niin kuin numeroarvo vaikka paikallisen huipun päällä, koska se on se loppupeleissä se, mitä kautta määritän mun stop lossit ja niin kuin kaikki nämä exit-tasot ynnä muut. Että se on yksinkertaisesti se hinta pohjimmiltaan. Se on niin kuin, mä oon sen tajunnut tässä niin kuin viime vuosina, että kyllä se oikeasti pohjimmiltaan on ihan puhtaasti se hintaviike ja sitten sen niin kuin havainnollistaminen chartille. Että sitten kaikki liukuvat keskiarvot, mitä mulla on aika iso kasa, mutta ehkä tärkeimpänä EMA 12 on semmoinen, mitä välillä käyttää niin kuin tukevana tekijänä esimerkiksi, että, niin kuin, että mihin suuntaan trendi voisi olla. Mitä se EMA 12 tarkoittaa? EMA 12 eksponentiaalinen liukuva keskiarvo ja 12 periodi, eli siis niin kuin 12 edellistä kynttilää. Noista liukuvista keskiarvoistahan siis noita emojakin
ja S-maata, eli yksinkertaista kuvaa keskellä, mutta niitähän on tosi monenlaisia, että useimmiten porukka paasaa just niin kuin vaikka 200 liukuvasta, eli 200 periodin yksinkertaisesta liukuvasta. Mutta oikeastihan esimerkiksi vaikka mun käsityksen mukaan se, että mitä vaikka jotkut niin kuin institutionaaliset sijoittajat oikeasti käyttää, niin on sitten nämä eksponentiaaliset liukuvat. Esimerkiksi EMA21 on semmoinen liukuva, mitä mun käsityksen mukaan ihan oikeasti kyllä myös instituutiot saattaa hyödyntää noin niin kuin trendien määrityksessä. Sanotaan, että mä en ole paras asiantuntija tässä, mutta terveisiä kollegalle Mystic Trader, että hän tietää varmasti paremmin että mistä tämä tieto tulee siitä, että tämmöistä käyttää, mutta se on mun käsittääkseni ihan niin kuin tunnettua tietoa. Eli eksponentiaalinen liukuva keskiarvo, painottaako se niitä niin kuin uusimpia päiviä siinä? Kyllä, se painot, siis ihan matemaattisesti se painottaa nimenomaan noita niin kuin uusinta hintadataa tietyllä kertoimella, mitä mä nyt en ihan ok muista, mutta se kaava nyt löytyy, jos kun haluaa googlata. Hei, voiko treidaamisen, kun aletaan olla jakson loppupuolella, niin sä lähit liikkeelle osakepoiminnasta, päädyit lopulta, et vissiin kokonaan treidaamiseen, et molempia, niin nyt meillä on loistava kysymys just nimenomaan sun niinku osaamisalueeseen, että voiko nyt tätä treidaamista hyödyntää niissä sun pitkäaikaisissa sijoituksissa, eli voiko treidaamisen ja fundamenttianalyysin yhdistää? Kyllä mun mielestä voi. Siis siinä on aika monia tapoja, mitä loppupeleissä voi yhdistellä, mutta käytännössä niin kun ehkä se kaikista tärkein, missä mä nyt olen esimerkiksi tänä vuonna täysin epäonnistunut tuossa mun Nordnetin tai Medifilmin Nordnetin salkumanageroinnissa, on se, että ne stop-lossit sovelletusti myös osakepoiminnassa. Se vaan tarkoittaa oikeastaan sitä, että sä niin kun laajennat sun aikaikkunaa, vaikka silleen, että sulla olisi vaikka kuukausitason pohjien alla vaikka stop-lossi. Mikä sillä määrittää, että jos tämä osake tippuu kuukausitasolla laskutrendiin, niin, tai että se ei tipu laskutrendiin suoraan, ehkä se on vähän huonosti sanottu, mutta se vaan pikemminkin invalidoi oman nousutrendinsä, ja siinä kohtaa mä oon ulkona tästä osakkeesta, niin tuommoiset olisi oikeasti ihan hyvä olla, kun se voi yksinkertaisesti olla, että se stop-lossi vaikka, että se ei aktivoidu koskaan vaikka siinä kohtaan, kun sä sitten lopulta, että sä teet vaikka manuaalisen myyntipäätöksen jossakin kohtaan ennen vaikka sitä stop-lossia, mutta että se on semmoinen niin kuin viimeinen tämmöinen niin kuin paikka ja tämmöinen signaali, missä kohtaa vähintään sun niin kuin pitää olla positiosta ulkona sen takia, koska todennäköisyys sillä, että kun sen osake vaikka tippuu lisää tai että fundat on heikentynyt, niin on ihan merkittävästi suurentuneet, kun puhutaan niin isosta aikavälistä. Tota mä oon miettinyt itse. Siis joskus, kun mä aloin katsoa Traders Clubia ja siellä puhuttiin tästä, että voiko fundamenttianalyysi yhdistää stop-lossia, mä mietin, että mäkin voisin alkaa käyttää, mutta sitten mä niinku lopulta on päätynyt siihen, että kuitenkin, että se miten se kurssi siellä heiluu, jos puhutaan vaikka jostain Harviasta, josta mä puhun aina, koska mä tunnen sen yleensä paremmin kuin muut osakkeet, mutta niinku esimerkkinä, että yhtiö on edelleen laadukas, ei sinänsä niinku business ottaa hittiä, mutta hyvin porhaltaan hyvä johto. Mutta se osakekurssi on tullut sen 80% alas. Jos mulla olisi ollut joku stop-loss-taso siellä tosi niin kuin alhaisissa hinnoissa, mistä se silloin koronakuopasta oli esimerkiksi lähtenyt, niin no ei ihan sieltä, mutta melkein, niin mulla olisi se koko positio käytännössä niin kuin myyty, jota mä en sitten taas halua, koska mä näen päinvastoin, että Harvi on niin kuin ollut hyvä ostopaikka silloin, kun se kurssi on tullut alas, niin mä olisin tehnyt tavallaan ihan päinvastoin tässä tilanteessa. Tuon saman ongelman kanssa siis myös minä kamppailen, että siis niin kuin tänä vuonna mä huomaan sen, että mä oon yksinkertaisesti mennyt tosi paljon sen edellä, että nyt on niin kuin fundamenttipuolesta on oikeasti tosi hyviä hintoja tarjolla, että mä en halua näillä hinnoilla myydä. Mutta sitten siinä on se kääntöpuoli aina, että silleen, että voinko mä kuvitella, että mä välttämättä tiedän tässä tapauksessa enemmän kuin markkina, tai silleen, että haluanko mä taistella sitä trendiä vastaan loppupeleissä. Kun esimerkiksi vaikka, no tuli mieleen vaikka tuossa, kun hetki aikaa sitten lisäilin taas vaikka kamuksia esimerkiksi, niin, niin kun mä oon katsonut sitä valumista käytännössä koko ajan, niin siellähän on systemaattisesti käytännössä niin kun ulkomaiset välittäjät on ollut myyntilaidalla. Ja siinähän ei tiedä, mutta uskaltaisin väittää, että välttämättä syy ei ole välttämättä edes fundamenttipohjainen, vaan se on yksinkertaisesti se, että reunamarkkinoilta vedetään ulos sijoituksia tällä hetkellä jonkun protokollan mukaisesti, mitä nyt jollain ulkomaisella fundeilla vaikka sattuu olemaan. Eikö se ole mitään tekemistä välttämättä fundamenttien kanssa, se on vaan se, että se ohjaa hintaa alaspäin.
Ja Niin, se kyllä. ohjaa sitä sitten niin kauan kuin rahaa ja osakkeita riittää. Niin myymisellähän on tosi monta syytä, mutta se on kuitenkin, niin kuin sanoit, ja itse asiassa keskivärinkin tästä joskus puhuttiin, sanoi tosi hyvin, että jos sä ostat jotain yhtiötä, mikä, no riippumatta siitä, että mihin suuntaan se hinta on mennyt, mutta käytännössä, jos sä haet ylituottoa jollakin ostolla, niin sun pitää aina miettiä, että minkä takia markkina on tällä kertaa väärässä. Koska sehän on tavallaan, jos sä ostat ja saat ylituottoa, niin se tarkoittaa, että se on sun mielestä väärin hinnoiteltu niin kuin suhteessa vaikka yhtiön laatuun ja tulevaisuuden tuottopotentiaaliin, niin kuin vaikka kammuuks ja tämä, että minkä takia se on väärässä. Ja totta kai niin kuin yksi syyhän voi olla tämä, että nyt on tullut vaan niin kuin vähän enemmän semmoinen niin kuin luvullinen syy, että on tullut kovaa myyntipainetta näiltä isot pankeilta vaan niin kuin protokollien takia, mutta se on kuitenkin hyvä asenne aina, että ei ole tavallaan, ei lähde sokeasti niihin positioihin, vaan aina vähän kyseenalaista niin kuin sitä tilannetta ja omaa analyysiä. Joo, siis nimenomaan, että mulla itsellä oikeastaan pohjimmiltaan, jos mennään tuohon portfolion niin managerointiin vähän tarkemmin, niin mulla semmoinen niin kuin teesi on pitkään se, että jos sä pystyt välttämään isot tiputukset sun salkussa, niin sitä kovemmin se korkoa korolle-efekti sit lyö läpi siinä kohtaa, jos sä pystyt tekemään vähänkään niin kuin onnistuneita osakepoimintoja sitten nousumarkkinassa. Et se on tavallaan se, koska se syö niin hirveän paljon sitä tuottoa, se, että jos sulla tulee iso tiputus. Ja pelkästään näistä, niin kuin, mistä mä oon ottanut paljon aina esiin, semmoisen, kun on tämmöisiä NS Max Drawdown Calculationita tai Recovery Calculations, vapaasti käännettynä niin kuin suomeksi tämmöisiä palautumalaskelmia niin kuin isoista laskuista, niin se, että pelkästään se, että jos sä teet miinus 50% tuota tappiota jollain osakkeella, sä tarvit plus 100% nousun, että sä oot takaisin omillasi. Niin se kertoo siitä niin kuin mittakaavasta. Sitten jos mennään niin kuin miinus 60 tai miinus 70, niin se on yhtäkkiä 100%, mitä sä tarvit siihen, että sun positio on takaisin niin kuin edes break even, mikä on aika, se on graavia ne laskelmat. Ja esimerkiksi just tuossa niin kuin omakohtaisesti tänä vuonna esimerkiksi vaikka Soltekin kanssa on aika pahasti manifestoitunut se, että se on miinus, mitä olisiko miinus 60% tällä hetkellä salkussa ja olisiko miinus 27 tonnia varmaan, jos mä en väärin muista. Että se, sanotaan näin, että se muutama kymppikilo olisi kyllä hyvässä käytössä tällä hetkellä, jos olisi vielä, niin kuin, vielä käytössä. Mutta se on ihan oikeasti siis toi, koska esimerkiksi kyllä niin kuin, vaikka siinä tilanteessa, kun esimerkiksi Soltekin ekaa kertaa positiota avasi jossain 4 euron päällä, niin siinä kohtaa niin kuin Indersen analyysi, mitä mä katsoin, vahvasti positiivinen. Mä ostin Grönqvistin Jonin argumentit siitä, että miksi Soltek on hyvin halpa osake ja minkä tai mitä niin kuin ne value driverit siis näyttää arvoajuudet on sinne ylöspäin. Ja mä kuvittelin oikeasti, että tämä ei välttämättä laske tästä kyllä niin kuin paljon enempää. Ehkä joku 10-20% voi ottaa drawdownia, mutta tässä sitä ollaan sitten niin kuin miinus 60% myöhemmin. Ei kannattaisi, niin kuin, ei pidä sokeasti luottaa siinä kohtaa, jos niin kuin vielä, jos on tämmöinen niin kuin transitiovaihe vielä niin kuin bullmarkkinasta karhumarkkinaan, niin älä nyt herranjumala siinä kohtaa ainakaan niitä puukkoja ota kiinni ilman stop-lossia. Se on mun niin kuin ehkä oppi tästä karhumarkkina niin kuin siirtymästä. Et selkeästi, että jos on mitään merkkejä siitä, että tulee systemaattisempi karhumarkkina, vaikka sitten, että yieldit osoittaa niin kuin selkeästi väärään suuntaan, niin kuin ajurit on oikeasti alaspäin, niin ei silloin kannata niitä putoavia puukkoja napata. Kyllä niitä putoavia puukkoja saa nousumarkkinassa napata, koska se oletusarvo todennäköisesti on positiivinen siinä kohtaan, että sun EV on oikeasti oikeaan suuntaan, mutta karhumarkkinassa menee päinvastoin. Joo, nimenomaan. Soltek oli mulla ensimmäinen merkittävästi tappiollinen myynti. Ne on tosi vaikeat psykologisesti, mutta mä myin sen takia, että mä itse koen, että nyt ne ajurit, mitä siellä oli silloin, kun lähdin siihen keissiin mukaan, niin on muuttunut sen verran paljon, että nyt ehkä löytyy parempaa käyttöä tälle jäljellä olevalle pienelle summalle, mitä sieltä sai pelastettua. Mutta se on tosi vaikeaa. Ja ehkä noin stop-lossit niin kuin tietyissä tilanteissa, niin kuin sanoit tämmöisessä, niin kuin, kun on indikaattoreita siitä, että olisi mahdollisuus merkittävän laskuun, niin vaikka Harvian kanssa, niin Teemu sanoi, että jos se olisi nyt laittanut stop-lossia vaikka niille alkuperäisille myyntihinnoille, tai siis anteeksi, ostohinnoille, niin ei se olisi ollut optimaalinen tilanne. Mutta mitä jos 64 olisi laittanut vaikka 45 stop-lossin? Niin se olisi ollut ihan kiva tilanne sitten niinku ostaa ne niinku vähän yli kympillä siitä niinku muutaman kuukauden päästä takaisitelleen. Et kyllä siinä varmaan on se, mutta sitten pitää myös niinku ymmärtää se niinku funda ja semmoinen ehkä niinku makrotason markkinatilannekin. Ja siinä taas tulee niinku psykologia aika vahvasti mukaan.
Toi oli kyllä mielenkiintoinen pointti, se stop-loss-tason paikka olisi tuossa niin kuin hyvin määrittävä tekijä, mutta sitten mulle tuli mieleen, että tämä on tosi mielenkiintoinen keskustelu, tämä niin kuin stop-loss tuossa fundamentti puolella sen takia, että Warren Buffett, jos me häntä kuunnellaan, niin kuin varmaan kannattaisi kuunnella, niin eikö se strategia sitten tässä olisi enemmän silleen, että be fearful when others are fearful. Sillä että nyt tämä menee niin kuin vastoin Buffettin kaikkia käskyjä siitä, että sun pitäisi tehdä vastoin kuin markkina. Että nyt sä niin kuin meet sen markkinan mukaan, etkä niin kuin kontraa sitä, että se menee niin kuin ihan taas niin kuin päinvastaisesti Buffettin oppien kanssa, jos käyttäisi tätä stop-lossia. Niin, mutta se ehkä... Hyvä, se on hyvä analogia tämä Buffettinkin, tämä be fearful when others are greedy-tyyppinen ajattelu, mutta se, mä sanoisin, että se on aika jänne on pikkusen eri, koska Buffett kuitenkin, siis niin kuin all respect to him, niin kuin hänen tämä sijoitusaikajänne on huomattavasti pidempi, mä väitän kuusella meistä, että jos meillä niin kuin sijoittajilla osakepoimia on keskimäärin allekirjoittaneen mukaan lukien, on niin kuin vaikeaa katsoa vaikka plus 5 vuoden päähän sanotaan, niin Buffettilla se ei ole minkäänlainen ongelma. Hän pystyy varmasti katsoa 10 vuoden päähän. Meidän pitäisi katsoa Johannes pitkälle. Eikö pitäisi? Niin, fundamenttipuolella. Siis, kyllä. Siis Buffettin ohjeiden mukaan kyllä. Mutta se, että niin kun, se, että miksi tämä tavallaan ei loppupeleissä kontraa nämä stop-lossit Buffettia, se johtuu vaan siitä, että meidän aikajänne on niin eri yksinkertaisesti. Että se, että jos meidän aikajänne niin kun stop-lossien kanssa vaikka on, puhutaan niin kun vaikka sanotaan 1,5 vuoden momentumista, vaikka on aika niin kun suurpiirteinä, mutta semmoinen niin oikeasti pitkältä kuulostava aikaväli. Vaikka 1,5 vuoden momentum, sä vettaat sitten, että se 1,5 vuoden momentumi voi jatkuukin samaan suuntaan, niin kyllä se sun teesi voi yhtä lailla mennä oikein, niin kuin, vaikka sun se niin kuin, pidemmän aikavälin näkemys olisi mitä, niin kyllä se sun teesi niin kuin jostain 6 kuukaudesta voi yhtä hyvin mennä oikein, että se markkinasuunta jatkuu vaikka alaspäin, mutta se ei sitten invalidoi sitä, että sä kumminkin samaan aikaan koitat pilkkiä niin kuin hitaasti skaalaten jotain positiota vaikka pari vuodenkin aikavälillä itselle sisään. Niin kuin monen vuoden trendi, ne ei sulje toisiaan pois. Kyllä. Ja sitten tietenkin tuli mieleen, että yksi semmoinen lisäjuttu vielä stop-loss, ja lisäksi toki treidaamista, yksi niin kuin semmoinen geneerinen niin kuin opinkappale on sitten tämmöinen skaalaaminen sisään, eli hajauta osa positioihin sun niin kuin ostot. Että vaan vähintäänkin se, että pitää niin kuin pohdinnan tasolla olla tämä hallussa, että tyyppisesti, että jos sulla on vaikka normaali positio, sanotaan, että sulla olisi allokoitu vaikka 10% sun portfoliosta, on sun niin kuin tämmöinen normaali koko, niin älä nyt heti laita sitä 10% ykkösellä sisään, että sulla on yhtäkkiä aika massiivisen kokoinen positio yhdessä yhtiössä, vaan silleen, että niin kuin, vaikka etenkin jos osake on vaikka laskutrendissä, niin silloin, että hajautat vaikka silleen, että ensimmäinen tämä niin kun positio, mitä sä otat, se on vaikka puolet siitä positiosta, mitä sä haluat. Sitten seuraava on 25% lisäys silleen, että sun on 75% haluaisi positiosta. Sitten viimeinen on sit 25%. Okei, toi nyt ei ole kaikista optimaalisin ehkä, mitä mä käyttäisin. Mä pistäisin ehkä vähän toisin päin noi luvut tuossa, mutta se on nyt niin kuin esimerkki kuitenkin. Että se on just se, että sillä vältetään sitä, että sä et osu täydellä positiolla niin kuin tosi isoon putoavaan puukkoon. Että se, että on lähtökohtaisesti aina parempi se, että sulta jää tuottoja pöydälle, kuin se, että sä häviit rahaa. Tämä on muuten Buffettin paras principle ylipäätään pääselle, että rule number one, don't lose money. Rule number two, follow rule number one or check rule number one. Se on niin kuin, kyllä. Jos tämä Buffettiin palataan, niin se on loistava principle. Jakso lähestyy loppua, ja meillä on ihana klassikko kysymys, joka on jälleen kerran hyvin epärelevantti koko meidän jakson aihealueesta, mutta se pakko kysyä silti. Eli Johannes, mikä on sun mielipide kryptoista? Kryptot on semmoinen osa-alue, mitä mä haluaisin tuntea paremmin. Ja sanotaan näin, että siellä on lupaavia tulevaisuuden aiheita varmasti, ja koko niin kuin blockchain-järjestelmä ja ynnä muuten se, että mihin tällä pyritään tällä koko tavallaan kryptovaluuttojen osa-alueella ottamatta kantaa sen tarkemmin sitten niihin niin kuin teknologioihin, vaikka niin kuin Bitcoinin ja Ethereumin tai muiden vastaavien välillä, niin siellä on kyllä lupaavia aiheita, mutta se ehkä sitten, että mihin lopulta ne asettuu, mikä paikka niillä sitten kryptoilla on lopulta tässä, no, joko meidän valuuttajärjestelmässä tai sitten muuten yhteiskunnassa, se on vielä vähän semmoinen epäselvä, että sanotaan näin, että
se voi olla sanotaan parin kymmenen vuoden päästä, mä sanoisin, että voi olla niin kuin selkeämpi paikka näillä kryptoilla tässä yhteiskunnassa, mutta mun toki toivomus olisi se, että ne auttaisi sitten niin kuin loppupeleissä kehittämään meidän niin kuin koko digitaalista infraa ja kaiken näköistä tämmöistä ja hyödyntämään niin kuin etenkin sitä blockchain koko järjestelmää tavallaan sille jollakin tavalla esimerkiksi yhteiskunnan infraa hyödyttävästi, koska se on tavallaan ehkä se mahdollisuus, mitä mä niissä näen. Sijoituskohteena ne on mulle aivan liian vaikeita. Jos mä kryptoihin lähtisin sijoittamaan, se olisi puhtaasti TA:n kautta. Noin niin kuin vinkkinä, että jos haluatte puhtaasti TA:ta yrittää niin kuin charteilta opetella vähän katsoa, miten ne käyttäytyy, niin kryptot on tosi hyvä siihen, koska kryptois kumminkin, kun sulla ei ole semmoista fundamenttianalyysin mukaista niin kuin käypää arvoa sellaisena, tai sanotaan, että se määrittäminen on niin vaikeaa, että se on vain muutamien ihmisten juttu, että he karkeasti osaa luoda tämmöiset skenaarioanalyysit kunnolla, niin siellä niin kuin tekninen analyysi oikeasti pelaa, ja siellä niin kuin se on se tapa, miten niin kuin just kun botit ja algoritmit esimerkiksi asettaa just niitä stop-lossia, niin se on, sulla on TA on ainoa mahdollisuus. Sulla ei ole fundamenttianalyysin mukaisia tämmöisiä vastaavia arvoja, mitä esimerkiksi osakkeella voisi olla. Niin se on erinomainen tämmöinen leikkikenttä ainakin seurattavaksi. Mutta toki sanoisin näin, että itsekään en kryptoihin sen kummemmin vielä ainakaan ole koskenut treidin mielessä, kun se on todella volatiili ympäristö ja sitten niinku vielä markkinapaikka riskit huomioiden, niin suurelta sen väitän, että myös manipulaatiota on tosi paljon. Niin se on, voi olla myös tosi vaarallinen ympäristö niin aloitteleville treidaille, useimmiten onkin. Jos me katsotaan vaan vähänkään jenkkeihin jotain niin kuin näitä monia vaikka Dogecoinin backholdereita ihan vaan, niin kuin, ei tämmöisenä minä spesifinä piikkinä, mutta on esimerkkinä, niin huomaa kyllä, että siellä jos niin kuin kokemattomana ilman stop-lossia lähtee menemään, niin siinä on ehkä -90% uute, kun on kassa tuhottu. Kyllä. Kyllä, hei. Sitten vielä viimeiseksi, niin missä sua voi seurata somessa? Sä oot ainakin aktiivinen Twitterissä. Ja sä olit ehdolla hei vuoden sijoittajakisaa myös, niin oliko tämä sellainen, että voidaanko me kaikki äänestää sua vai miten homma toimii? Totta kai voitte. Siis Nordnetin sivuilta löytyy linkki tosiaan tässä vuoden sijoittaja äänestyksessä, että siellä saa käydä Google Formsin kautta, saa käydä äänestämässä tosiaan vuoden sijoittaja ja vuoden sijoitustekoa. Ja tosiaan joukutan mainittumaan aktiivinen siis Twitterissä nimimerkillä Johannes 1796. Ja muita someja. Se on totta vaan siis. No toki johtui sitten Johannes niin kuin nimimerkkinä aikoinaan Twitterissä joskus vuonna 2013, kun tiliä tekin. Se on niin kuin varattuja tälleen. Ja sitten muuta esimerkiksi Steamissä on ollut Johannes 179. Niin 179 oltiin varattu. Niin piti heittää sinne ylimääräinen kutonen. Mutta jos Twitterissä on aktiivinen, ehkä vähän liian epäaktiivinen viime aikoina, mutta katsotaan, että jos sinnekin saisi jotain jotenkin aktivoitua. Sitten muita someja toki kyllä mua saa yrittää vaikka IG-säkin seurata Jaakko Alva, Johannes Alva, Sippoa, mutta nämä on niin kuin nämä Insta, Facebook ja tämmöiset, ne on kumminkin tavallaan mun henkilökohtaisia, että saa toki niin kuin koittaa seurata, mutta en takaa, että hyväksyn, koska ne on sitten kumminkin tämmöisiä yksityisiä loppupeleissä. Katsotaan, ja ketkä pääsee läpi. Ja sitten, että joo. Härstä kertoimella. Ja sitten tuolla Indersin sijoitusfoorumilla luonnollisesti, kun mä oon myös moderaattorina, ja siellä toki mä oon aktiivinen, tietenkin omalla nimellä, eli Johannes Sippola, niin siellä noin niin kuin esimerkkinä on aktiivinen. Jääkö muuta jotain vielä pois? Kyllä se taas on kaikki relevantit kumminkin. Niin, ja sitten toki tuolla, jos Juuso Jokisen Discordissa sattuu olemaan, niin nimimerkkinä joku, ennäkö siis lempinimellä siellä, mutta kyllä mut sieltä kuvalla tunnistaa tietenkin. Kaikki äänestää Johannesta vuoden sijoittajaksi, ja saadaan pysty niinku oikeeseen. Kyllä saadaan pysty oikeaan osoitteeseen. Tänään on viimeinen äänestyspäivä muuten. Tässä mä laitan siitä Twitterillä. No niin, se meni pieleen. No meni vähän pieleen. No. Hei, tiedätkö, nyt me muutetaan tätä hommaa vähän. Seuratkaa Nordnetin sivuilta, kun Johannes valitaan vuoden sijoittajaksi. Kyllä. Hei, mutta ei laiteta linkkiä äänestykseen. No niin, toivotaan Johannes sulle parasta kyllä tähän kilpailuun. Kiitos ihan älyttömästi. Kiitos Johannes ihan älyttömästi. Ja kiitos myös kaikille kuuntelijoille, että kuuntelitte ja ehkä jopa katsoitte tämän jakson loppuun asti. Ja muistakaa laittaa meidän kanava seurantaa YouTubessa ja antaa meille niitä
kivoja tähtiä siellä Spotifyssa tai missä ikinä olettekaan, se jeesaa meitä tavoittaa enemmän ihmisiä. Kyllä, se on kiitos ja morjes. Morjes. Kiitoksia.